Moikka, mun nimi on Juha Passi ja olen Golfpassissa yrittäjänä. Golfpassi täytti tänä vuonna 15 vuotta, eli jo mukavassa teini-iässä. Golfpassi on golfmatkoihin erikoistunut matkatoimisto ja järjestämme hyvin monipuolisesti golfmatkoja ympäri maailmaa ja asiakaskunta tulee kokonaisuudessaan Suomesta. Toki täältä myös Sastamalasta. Välttämättä Sastamalassa ei ole niin tunnettu yritys, mutta sitten kyllä Suomessa hyvinkin tunnettu. Olemme omalla alallamme suurin tai toiseksi suurin, hieman riippuen tavasta kuinka lasketaan. Golfpassilla on tällä hetkellä 9 työntekijää. Meidän toimipiste on tuossa Häijäässä, mutta toki osa työntekijöistä on sitten vähän muualla, eli Turussa ja Ruotsissa ja Espanjassa. Sen lisäksi meillä on noin 15-20 matkanvetäjää, jotka sitten toimivat keikkaluontoisesti golfmatkojen vetäjänä. Teemme hyvin erityylisiä matkoja, pelimatkoja, kurssimatkoja, teemamatkoja, mutta kaikki tällä hetkellä liittyvät golfiin. Tulevaisuudessa toivottavasti myös muuta. Vuosi 2023 oli Golfpassille hyvä vuosi. Meidän matkustajamäärä kasvoi noin 30% ja näin se oli vuonna 2023 4000 matkustajaa ja ollaan siihen oikein tyytyväisiä. Lujasti ollaan toki töitäkin tehty. Liikevaihtoa kertyy hieman yli 6 miljoonaa euroa ja toki tulos on myös voitollinen. Yhtiömmehän on siis perheyhtiö, joka on meidän oman perheen omistuksessa ja näin on tarkoitus jatkaa ja kehittää toimintaa. Henkilökuntaa, niin meillä on erittäin sitoutunut ja ahkera henkilökunta, joka tekee kaikkeensa sen eteen, että golfarit saisi elämyksiä matkallansa. Ja oikeastaan golfmatkailuhan on juuri sen puolesta parasta, eli siellä haetaan isoja elämyksiä, tavataan tuttavia, luodaan uusia ihmissuhteita pelikavereiden suhteen, löydetään uusia pelikavereita, nautitaan hyvästä ruuasta, joskus toki vähän viinistäkin, mutta sellaisia elämän hyviä asioita golfmatkoilla tapahtuu. Jos et sinä ole kokeillut vielä golfia, niin ehkä sinunkin kannattaa ja sitä kautta lähtee tulevaisuudessa myös Golfpassin matkalle. Myös haluan kiittää Sastamalan yrittäjiä tästä upeasta tunnustuksesta, joka suoraan sanottuna tuli minulle hieman nurkan takaa eli yllätyksellä. Tämä oli iloinen ja positiivinen yllätys. Kiitos kaikille ja hauskaa iltaa.